That can break bones. That kind of. Come on. Not crazy move. Mä sinun piti jo siirtää ensin ja sit lähteä. Siirtää. Siirtää. Karo, kohta. Siinä on mie mennyt. Lähetellään tonne ratsuotilaan. Okei. Okay. Siirreä hakee. Kerta. Tänne vauhtia! Etu sieltä. Aja, tuossa. Ensi tuolla. Hyvä, mä pakkasin maata. Kan jag tacka bis? Okay, we have 2 meters, one up. Yes, yes, yes. We don't have to wait. That's good, because we finish. 2 minutes again. Yeah. Our games are very fun. Lucky you. They were quite good. Come on, come on. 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 Nopee! Ja ei jaksa! Ei jaksa! Mitkä siellä? Josta. Siellä se siirit. Ei me! Dobri? Šahisti. No niin, gramo oba dva. Nyt mä oon asit. Mene! Alko!
So did they attack like the one, will try to shoot to the other goal, and the other player will just stay there if the. Yes, someone will stay here and two of us will try to. No, but we will change. Yeah. Yeah. So that's a possal. Turvaton. Ei, ei. Siirrä vaan, siirrä. Hyvä. Eikö sinä ottaa vastaan? Why did you do it? Can you please hold it? My hands are already... No, just hold the new ones. Siirrä vaan. Siirrä vaan. Siirrä siihen. Sori, mulla on tullut. Siirrytkö? Mikä siis? Kuningatar liikkui. T3. E2. Paitsi? Joo, siirrä, siirrä, siirrä! Taavis piti siirrä, eikä tuon! You're still filming the match? Tuo. Joo, okei. Sulta. Tuodaan vielä sen rupsakkuun. Päättämään. Kiertää hakemusta. Niin, täällä itse budi. Onko mun käytössä kysyä joku soita? Niin, että mistä. Tän teillä on. Tämä on vasta jedno rupsakku. No, a moi kyllä, voi niin monta kysyä. Niin, niin osa. Jaksi aina se. Mitäs kunkua tähän tornit tonne? Toi on tämmöinen. Se... Nopee! No se daami tänne. Palata tuota. Joo. Oi. Hyvä! Nyt on pääsin. Siitä mä! Siirrä, meikä me. Mä blokkaan tuon kyllä kunkaan. Mene, mene! Siirrä. Siirrä ne. Okei. Okay. Oi siirrä. Heipa. Miksi? Tässä ohitus vaihtaa. Vähän pakko vaihtaa. Nyt varmaan nopee siitä. Nopee. Nopee. Tässä ollaan. Olisi siellä. Tässä on oikein. Ota tuo ratsu. Tai en tiedä. Oi ei. Siirrä me. Mä otan vettä tuonne. Vasto. Hyvä, me siirrä me. Toinen puoli. Otat siihen. Kunkkuu kimppu vaan. Kyllä muuta se sakkaa tosta. Okei. Okay. Oot se erä jos nyt? Yeah. I think that's what football is for. Run. Okay. And of course there's three people running to and fro and playing the same field. Yeah. Okay. Blokataanko toi tästä? Joo, kyllä. Mene. No pakko mennä syö. Ykkö varmasti. Oli kurvi kelaa. Hei. Mene. Mene. Nyt nopea mennä se.
No, okay. No, ei sitä nyt voi. Se oli kyllä ihan samaa aikaisesti. Teikö se kulikkaan? Et se vastaa. Tää on muuten rönnäksi. Onko meillä? Se on tilanne. Okei, okei. Se on vakuu. Siirrytään. You can take me, but you cannot take it. Okei. Out. Well, that's good enough. The question is if you can at the end go on between. Can you take him out? No. Can you go to get that? You cannot check it. You have only. I know. Onko verran muuta vaihtaa? Syöpä ja mennä vauhdilla. You can blast. No niin. Rauha vaan. What's that thing? Oh, it's gonna last forever. Pappulu. Hyvä, metsi reiä, toinen puoli. Eiks toi remi? Eiks tää nyt oo tasapeli jo? On tää. Eikä pelata remi jostain. Tasapeli. Nyt heikin jostain. Totti laitan vielä. Etsi ottaa pappu. Hakemaan. Tänne se on vaikka mitä. Se on vähän huila. Your soldier if gets to the other side. Yeah, and then you can take move. Whatever you want. Yeah, whatever you want. Okay. You can have 9 queens on the board if you want. Is it possible? In theoretically you can. If you can. There's only 8. I mean, it will be checkmate already. Every row will be have to be. In maybe. In theory, yeah, it can be such a way place that. No, it's not. Hei, otetaanko? Come on, go. Tällä kato, se tempo voi tulla. Tämä aina kyttää tonne, se ei pääse pois.